musiikkivideonsa Vahinko. Me katsottiin Marin kanssa se eilen ja siinähän Sannin fanit, kaikenikäiset fanit joukossa, myös alaikäisiä ja ihan pieniäkin lapsia, laulaa hänen samannimistä kappalettaan. Ja siinä sanotaan muun muassa, että jos haluat testaa mua yhden kerran vaan, mulla on mesta mihin mennä. Ja tästähän nousi kohu ja Sanni sitten seuraavana päivänä veti tämän videon pois tuolta netistä. Niin oliko oikein vai väärin? No ihan oikein se oli. Tämähän on siis tämä on tyylikysymys. Mm-hmm. Joskus taiteilijakin voi sanoa, että ei mennyt ihan oikein, sori, ja siinä kaikki. Mutta nyt tästä tehdään taas niin kuin sananvapauskysymys. Nyt mä kysyn teiltä taiteilijat, jos tämä on se, mihin te käytätte sananvapautta, niin meneekö oikeaan osoitteeseen? Sitten seuraavaksi vedetään keski-ikäinen mies korttipeliin. Mm-hmm. Tämä on keski-ikäisten miesten tukahduttavaa holhoutta. Ei ole. Tämä on edelleenkin vain tyylikysymys. Matti, oletko nähnyt videon? Matti, oletko nähnyt videon? Tämä on vain tyylikysymys. Laulaako siinä Matti, pienet lapset tätä? Oletko nähnyt videon? Miten sä voit puhua? Oletko sinä nähnyt videon? En ole nähnyt, mutta mä oon täsmälleen samaa mieltä. Mun mielestä niin kuin... Kiistätkö sen, mitä siinä väitetään tapahtuneen? Herra Jeesa. Jos lapset laulaa siinä, että sä voit käyttää mua niin kuin lelua tai mikä se oli, testaa mua. Minä, herra Jumala. Mun mielestä se ei ole ollenkaan hyväksyttävää. Mun mielestä kans tää kohu on saavuttanut vähän niin kuin liian suuret mittasuhteet. Mutta niin, Sanni oli aivan oikeassa, kun hän veti sen pois. Sen sijaan hän ei viestinnällisesti hoitanut sitä mitenkään kauhean tyylikkäästi, että kun se oli vähän, tai tämä klassinen, että sori, jos joku pahoitti mielensä. Niin muutama sora-ääni ja sen takia joudutaan, niin. Emme osanneet odottaa, että niin. Tämmöisiä vastenmielisiä assosiaatioita liitettäisiin niin. Tähän videoon. Tämä oli tosiaan mitä Sanni on se, sanoi. Että se on tosi moni, joka munkin tuttavista on katsonut sen, niin on sanonut, että se niin tulee niin tosi oksettava ja vastenmielen olo siitä. Sitä tuskin kukaan haluaa. Jokainen meistä tietää sen, että me ollaan itsekin laulettu lapsena. Niin kuin ymmärtämättä vaikka kyllä. Mitä. Munkin lapset saattaa, ja mä nimenomaan en puutu siihen sen takia, että niitä lapsia suojaa se niiden viattomuus. Mutta tämä on hei ikuisesti internetissä pysyvä juttu. Että jos sä oot niin kuin joskus 8-vuotiaana mennytkin laulaan sinne, että sä voit testaa mua, niin haluatko sä nähdä sen itse siellä, niin kuin, sit kun sulla on itsellä lapsia? Kukaan antoi luvat? Tämä on semmoinen juttu, mistä ei kukaan ole puhunut, että nehän ei ole mennyt sinne itsekseen, niiden vanhemmat on antanut luvat. Onko niiden vanhemmilla asia? Oikeus antaa niiden on. Puolesta? On. Vanhemmilla on oikeus antaa, vanhemmat on kuitenkin olhoa. Mediasta, että onko lapsilla oikeus esimerkiksi omaan yksityisyyteensä? Anteeksi, saanko sanoa nyt tähän asiaan, koska mulla on ensinnäkin omakohtaisesti kokemus tästä asiasta. Ja toinen asia, mä olen taiteilija itse, mä olen äiti myöskin ja olen myöskin nainen. Ensinnäkin sellainen asia, että mä luin ne ensin ne jutut ja sitten mä ajattelin, nyt täytyy katsoa tämä video, sen näki vielä eilen. Siinä on 4 selkeästi, siinä on noin 60 erilaista naista, miestä, homoseksuaalia, transseksuaalia, eri-ikäisiä, aikuisia. 4 selkeästi alaikäistä. Mikä näkee, että ne on niin kuin alle siis 10-vuotiaita. Eli jos niitä olisi 5, niin olisiko asiat kuuntele, eri? Ei, tai... vaan mikä 5? Mä on todella vaikea kuvitella, että Sanni on tehnyt sen sillä tavalla, että hän ajattelee, että tämä on pedofiilien markauni. Tietenkään hän ei hän ole ei ole miettinyt sitä asiaa. Hän on tehnyt pienen virhe, hän ei ole miettinyt sitä loppuun asti. Mutta ja sitten hän on voinut myöntää, se, että hän ei häntä syytetään siitä, että hänen juttu, tätä tavallaan tulkitaan tietyllä tavalla. Jos hän ei ole sitä, jos ei ole tullut hänen pieneen mieleensäkään, niin totta aika kai se on... Aika virheet niin. Käy niin, ja poliitikkoja, niin. Julkisuudessa mutta muuten esiintyviä ihmisiä syytetään samaan. Ei he voi puolustautua sanomalla, että ei tullut pieneen mieleen. Eikö sä voi kerran sanoa, että tyylitaju vähän petti, sori siitä, mennään eteenpäin. Mä sanoin itse, mitä mä olisin tehnyt siinä. Mun mielestä, mä oon laulanut itse lapsena vaikka mitä, ja mun mielestä on ihan okei. Se, mitä mun mielestä tässä pitäisi tehdä oikeasti, kun lapset laulaa tämmöistä. Löytyykö ne sun klipit? Löytyy. Saanko mä sanoa siitä, että mikä minusta pitäisi tehdä, vanhempien pitäisi sanoa, että hei, onks okei, että tää on kiva biisi, ja esität sen tosi kivasti, koska lapsihan ei tajua sitä. Arvoisat jälkeviisaat, jatketaan keskustelua vanhempien täällä, mutta... vastuu on mun mielestä eri asia kuin taiteilijan vapaa.